niin, antaa tulla. No niin, jutelkaapas nyt sitten mukavia. Kyllä, mä muistan, mä oon monta juttua kertonut tuosta pussinkuljettaja Halisesta ja rovasti Normajasta. Se, niin kuin, siinä tulee hyvä vitsi, ne on tietysti tekaistuja, mutta ne nimet. Puhelkaa nyt muutkin jotain siellä. Tuleeko tähän ääni? Silkka ja mulla olisi puhetta sitä uudestaan. No Maija laulaa tuolta takaa. Panes Maija vähän vuorolaulua. Harvoin mekin ansaitsemme. No niin, aloita sä sieltä sitten. Ritko, sulla on hyvä laulunääntä. Kaikki yhdessä. Mitäs lauletaan? Hilkka. Lauletaan Ristolle terveisiä. Lauletaan happy birthday. Kun meillä on olla paikalla, Arvommekin ansaitsemme. Arvommekin ansaitsemme Suomen maassa suuressa. Vaikea